Konkurssimenettely voi olla monimutkainen prosessi, joka koostuu useista vaiheista. Ensimmäinen vaihe on konkurssihakemuksen jättäminen tuomioistuimeen. Konkurssihakemuksen voi jättää yritys itse tai joku yrityksen velkojista. Tämä hakemus sisältää tiedot konkurssin perusteista ja velallisesta. Seuraavaksi tuomioistuin määrää velallisen maksukyvyttömäksi ja asettaa konkurssipesänhoitajan tehtävään. Konkurssipesänhoitaja vastaa konkurssipesän hallinnoinnista ja velkojien etujen turvaamisesta. Konkurssipesänhoitaja kerää velallisen omaisuuden ja selvittää sen arvon. Velkojilla on oikeus vaatia saataviaan konkurssipesältä. Konkurssipesänhoitaja voi järjestää velkojien kokouksen, jossa käsitellään velkojien vaatimuksia ja päätetään konkurssin jatkotoimista. Konkurssimenettelyn viimeinen vaihe on velkojien tyydyttäminen konkurssipesän varoilla. Velkojat saavat maksunsa etuoikeusjärjestyksessä, ja jos varoja ei riitä kaikkien velkojien tyydyttämiseen, osa veloista voi jäädä kokonaan maksamatta. Konkurssimenettely päättyy, kun kaikki konkurssipesän velat on maksettu tai kun pesä on jaettu velkojille.